julkaistiin tutkimus, jonka mukaan lukioikäisten parhaat lapsuuden muistot liittyivät hetkiin, jolloin äidillä ja isällä oli aikaa tehdä lastensa kanssa tavallisia arjen askareita. Edellinen puhuja totesi, että perheiden yhteinen aika on niin vähissä, ettei päivittäin tahdo ennättää edes vaihtaa päivän kuulumisia, puhumattakaan siitä, että ennätettäisiin keskittyä kasvattamiseen. Jokaisen vanhemman tulisi kysyä itseltään, kuka kasvattaa lapseni? Otanko äitinä tai isänä ensisijaisen vastuun lapsistani? Meille ihmisille on tyypillistä toimia itsekkäästi ja ahneesti. Tärkeintä on usein minä itse ja minun hyvinvointini. Yksinkertaiset Raamatun totuudet antaessaan saa, ja mitä hyödyttää ihmistä, jos hän voittaa omakseen koko maailman, mutta menettää sielunsa, tuntuvat unohtuvan helposti. Voidaan kysyä, mitkä arvot ohjaavat elämääni ja toimintaani. Kun professori Liisa Keltikangas-Järvinen tutki muutamia vuosia sitten suomalaisten lasten ja nuorten moraalikäsityksiä, hän huomasi, että lapsilta ja nuorilta puuttuu kokonaan sanavarastostaan käsitepari oikea ja väärä. Sanat ovat kadonneet siinä vaiheessa, kun aikuiset lakkasivat kertomasta lapsille ja nuorille, mikä on oikein ja mikä on väärin. Meiltä aikuisiltakin taitaa olla usein hukassa käsitys absoluuttisesta oikeasta ja väärästä. Yhä yleisemmäksi on tullut relativistinen, suhteellinen ajattelutapa. Tällöin ajatellaan, riippuu tilanteesta, mikä on oikein ja mikä on väärin. Kasvatus on hidas prosessi. Kodeissa ja koulussa lapset ja nuoret omaksuvat arvomaailmansa ja moraalin pohja syntyy. Aikuiset antavat lapsille sellaisia eväitä, jotta lapset pystyvät ratkaisemaan syvällisiä olemassaolonsa kysymyksiä. Kysymyksiä, jotka ovat myös tärkeitä uskonnolliselta kannalta. Näitä kysymyksiä ovat, kuka minä olen, mistä minä tulen, miksi olen täällä, mikä on minun tehtäväni, minne olen menossa, mikä on oikein, mitä on hyvä elämä. Kun Lutherilta kysyttiin, mikä on lapsen kutsumus, hän vastasi, että lapsen kutsumus on olla lapsi. On joskus sanottu, että kaikkina aikoina kaikilla kasvattajilla on yksi yhteinen tehtävä, joka samalla on kasvattajan tärkein ja vaikein tehtävä, auttaa lasta löytämään elämälleen tarkoitus. Elämän tarkoitusta olemme kyselemässä näilläkin juhlilla.